Se on nyt vartin yli ja voitaisiin aloittaa ns. Virallisesti. Ja tässä tämä oikeastaan lähtikin sille luontaisesti, organisesti. Vähän heiteltiin kysymystä, että mistä päin täällä ollaan. Ja jos joku ei sinne vielä laittanut, niin pistäkäähän tuonne chattiin viestiä, että missä tällä hetkellä vaikutatte. Ennen kuin mulla on tuossa tietenkin teille semmoinen kalvoralli luvassa, niin ennen kuin mä sen rysäytän päälle, niin musta olisi hirveän kivaa kuulla myöskin edes jonkun teidän ääntä. Tai sitten tuonne chattiin voitte myöskin vastata, niin tämmöinen lyhyt ja ytimekäs kysymys, että mitä te täällä teette, miksi te tänne tulitte, mitä te tulitte hakemaan, jos sen silleen tiivisti pystyy chattiin ilmaisemaan, tai sitten ottakaa vaan mikkiä päälle, eikä meillä nyt kaikilla täällä semmoinen mahdollisuus ollut, niin huikatkaa sieltä, että mitä olette nyt hakemassa. Okei, mä voin täältä jutella vähän. Mä opetan verkossa ravintola-alan asioita ja asiakaspalvelua maahanmuuttaneille, niin siinä ehkä mun syyni olla täällä, että vähän monipuolistaa ajatuksia siihen, että miten opettaa käytännöllisiä asioita verkossa. Sellainen. Joo. Eli pedagogisesti toimiva opetusvideo, jos oli otsikko, niin sä ajattelin, että se olisi myöskin tällaista niin kuin live-videota, niin kuin nämä videopalvelut, niin kuin vaikka tämä. Joo, ja yleensä, että mitä se voisi tarkoittaa. Joo, vähän no, niin hyvä. Uteliaisuutta myös. Joo, toi oli tosi hyvä ja silleen helpotuin täällä, että ainakin sun kohdalla niin se monipuolistaminen on yksi semmoinen mun isoin tavoitteista, että avata niin kuin niitä lappuja, mitkä meillä tahtoo olla silmillä, että miten monilla eri tavoilla sitä videota voisi käyttää opetuksessa. Toki se paino on nyt enemmän tuollaisilla niin kuin tallenteilla videolla, mitä sitten voidaan katsoa jälkikäteen. Mutta kyllä tämä joo, monet se on varmasti. Asiat, mitä mä käyn läpi, niin silloin on myöskin tällaista tilannetta, missä nyt ollaan. Että miten kyllä, että se tallenneasia on just kans ihan kiinnostava, että mitä voisi kehitellä, että säästää myös omaa ääntään, ettei aina tarvitse samoja asioita puhua joka viikko viikosta toiseen. Mä voisin tehdä joistain osista jopa tallenteita, lyhyitä. No tuohon väliin on pakko sanoa, se on semmoinen, minkä taisin tällä viikolla viimeksi, eikö viime viikolla, eikö tällä viikolla se oli, mä vedän sellaista meillä valinnaisjaksoa videopedagogisena työkaluna, niin aina käytän tämmöistä lausahdusta, että kaikille opettajille, ja meillä on siis opiskelijoita, kerron kohta itsestäni lisää, niin aina kun tulee semmoinen olo, että nyt mä oon taas semmoinen papukaija, kun mä selitän tämän saman asian ehkä niin kuin 100. vai 300. kerran, ja tulee semmoinen olo, että mä voin samalla miettiä, että mitä illalla katsoisi telkkarista, niin se on semmoinen aihe, mistä kannattaa tehdä video. Ja sitten ne voi käydä, kun seuraavan kerran joku kysyy sitä asiaa, niin heität vaan linkin silleen ja sanot, että palaa asiaan, jos jäi epäselväksi. Mut kiitos näistä. Mä katson, mitä tänne chattiin tuli. Laadukkaita opetusvideoita tuonne niin kuin oppimisalustoille, uusia ideoita. Joo, tuo oma poterotunne on just semmoinen vähän niin kuin laput silmillä, sitä tahtoo jäädä jumiin niihin omiin ideoihin. Sitten siellä on Sari kans laittaa verkkokurssirunkoa ja videot, kyllä. Videot on erittäin hyvä tapa niin kuin rikastaa sitä verkkokurssisisältöä. Mikrooppiminen tulee sieltä Mialta. Joo, sitäkin sivutaan ja itse asiassa sitten lopussa ja tässä materiaalissa, mitä kohta näytän, niin siellä on sellainen linkkilista, niin siellä on sellaisia esimerkkivideoita, mitä voitte sitten jälkikäteen katsoa ja tietenkin saatte nämä kaikki materiaalit, niin siellä on semmoinen kokonainen sarja tämmöistä mikrovideoita, mitä teetettiin tai tein, olin tekemässä jokunen vuosi sitten. Bite Size nimellä meillä oli jatkuvaa oppimisen tukeminen digikeinon videoiden avulla, kyllä. Käsikirjoitussuunnittelu, siellä tuli semmoinen magic word, semmoinen rakkain sana minulle, siihen kyllä palataan. Saavutettava tukimateriaali, ja siinähän se video on kans hyvää, kieltenopetusta.
Vinkkejä, ideoita, rohkeutta. No niin. Kyllä mä voin nyt näillä tämän perusteella sanoa, että ollaan tultu ihan oikeaan paikkaan, siis sekä minä että te. Mäpä plärautan tuosta nyt tai pistän tuon mun esityksen esille. Ja muistaakseni se oli toi, kyllä. No niin, siinä on otsikko, minkä perässä te olette tulleet ja minkä perässä minä olen tullut tänne toiselle. Alkuun tapana, nyt kun ette minusta mitään tiedä, niin tapana on ollut vähän kertoa itsestäni. Eli no, nimihän näkyy ruudulla. Mika, olen Jyväskylästä ja JAMKissa, tuolla ammatillisessa opettajakorkeakoulussa toimin verkkopedagogiikan lehtorina. Käytännössä se tarkoittaa sitä, että niin kuin ihan arjessa, niin nyt viimeiset 3 vuotta, onko 4. vuosi menossa, niin olen opettanut puhtaasti verkossa. Eli meillä on opettajan koulutusryhmillä ollut mahdollisuus valita, tulevatko monimuotoon vai sitten täysin verkkototeutukseen. Ja mä olen siinä verkkohommassa nyt tosiaan ollut jo pitkään mukana ja sitä kehittämässä. Se on semmoinen mun, voi sanoa, että rakas aihe, siihen on paljon ollut pakko keskittyä. Toinen on sitten tämä video. Eli mulla on siitä tuommoisesta kuvapuolesta kans vähän taustaa. Ja sitä kautta sitten on tämän niin kuin pedagogiikan ja video yhdistänyt. Ja monta vuotta sen kanssa jo pelannut. Ja se oli ensin semmoinen 2 pisteen toteutus, mikä aikanaan tehtiin yhteen, olisiko ollut työvoimapoliittiseen koulutukseen semmoiselle tarjottimelle otsikolla videopedagogisena työkaluna. Pääsin sellaisen tekemään, oli, että jes, nyt pääsee tähän oikeasti tutustumaan ja, tai panostaa ja vääntää sitä niin kuin opetusmuotoa. Sitten se myöhemmin laajeni 4 pisteen toteutukseksi, kunnes lopulta sitten semmoinen 5 pisteen toteutus, joka on pyörinyt meillä nyt monta vuotta sitten näille meidän opettajaopiskelijoille semmoisena valinnaisopintojaksona. Ja hyvin pitkälti tämä aineisto, mitä tässä nyt on, niin on sitä perua. Sieltä mä oon niin kuin taivutellut nyt vähän erilaisen muotoon niitä asioita ja ideoita. Se varmaan riittää minusta, vaan haluaisitteko jotakin vielä kysästä? Sieltä voi heittää chattiin tai ihan pistää sitä mikkiä päälle. Se on erittäin virkistävää kuulla jonkun ääntä. Saati nähdä, niin kuin kaikki te tiedätte, jotka verkossa olette joskus opettaneet. Ehkä siinä tuli sitten tyhjentävästi minusta. Niin mennäänpä eteenpäin. Mulle tuli tämä pyyntö tulla tänne puhumaan tästä aiheesta, ja tämä oikeastaan se minun niin kuin tehtävänanto oli tämä otsikko ja sitten se lyhyt kuvaus, mikä teillekin on ollut siellä esitteissä. Ja mä tätä mielessäni jumppasin, että mistä kulmasta mä tätä lähtisin nyt niin kuin kääntelemään ja vääntelemään, ja mä päädyin sitten sellaiseen lopputulokseen, että mä lähden vähän niin kuin takaperäisesti tulemaan. Eli nyt kun tuo otsikko on pedagogisesti toimiva opetusvideo, niin ensimmäinen osuus tässä nyt, mitä läpi, on niin kuin pelkästään video. Ja siitä sitten varmaan osaatte päätellä, että miten se lähtee etenemään. Ja tuossa mulla on nyt 2 tällaista linkkiä. Mä näytän teille niitä. Ja tosiaan nämä materiaalit saatte itsellenne sitten jälkikäteen. Ja näitä voitte naksutella sitten tarpeen mukaan. Niin ihan vaan siitä pari näyttöä siitä, että kuinka valtavan suosittua video nykyään on. Kaikki tiedätte YouTube ja vastaavat palvelut, ja kaikki on varmaan siellä joskus käynyt, ehkä sinne ladannutkin jotakin videoita. Niin kuitenkin siitä mittakaavasta niin pari esimerkkiä. Eli tuossa on tuo ensimmäinen Dustin Stout, niin tuommoinen aika tuore tilasto. Nämä on näitä amerikkalaisia biljoneita, eli meidän miljardeja, mutta siis 1,9 miljardia aktiivista käyttäjää kuukaudessa. Se on ihan käsittämätön määrä. Ja sitten vielä tuossa toi niin kuin Video Views Daily, 5 miljardia. Ja sitten pari muutakin aika merkittävää lukua tuossa. Sitten toinen näkökulma ihan samaan asiaan, niin tämmöinen, en tiedä kuinka monella on tämmöinen Every Second-palvelu tuttu. Mutta tämä niin kuin teoriassa laskee,
nyt näette tuossa punaisella näkyy, että nyt on mennyt 9 sekuntia, niin montako videota siinä vaiheessa on katsottu YouTubesta? Ja tuossa sen vieressä näkyy, että paljonko on sinne uploadattu, ladattu sitä videota. Eli se volyymi on ihan, ihan posketon. Ja täällä näkyy sitten, että paljonko niitä on katsottu. Ja sitten on vielä tuommoinen gaming pelaamiseen liittyvä sisältö, ne on varmaan niitä pelistriimejä. Ja paljonko niitä katsotaan. Kuten mä sanoin, tai en ehkä sanonut sitä, mutta kun mä verkossa on toiminut monta vuotta itse, niin siellä mä luon aina heti alusta asti semmoisen kulttuurin, missä mulla on kaikki kamerat päällä ja se on vähän niin kuin semmoinen olohuone, missä jutellaan heti, kun asiaa tulee, niin sitten vaan avataan suu. Ja semmoisen mä oon tottunut ja ei tietenkään se tässä voi hetkessä syntyä, mutta nyt edelleen on hirveän kiva, jos sieltä joku nyt haluaisi kommentoida, että heräskö nyt tämmöisestä numerosta vaikka jotakin ajatuksia. Oliko nämä teille niin kuin itsestäänselviä, että tämmöisissä skaaloissa liikutaan? Minuutti on mennyt ja siellä on 4 miljoonaa videota katsottu YouTubessa. Sanna täältä Jyväskylästä sen verran kommentoi, että ei ole, ehkä nämä luvut niin kuin on suurempia, mitä on ajatellut, mutta on tiennyt kyllä ton, sikäli ton kattavuuden ja näin, että itsellä kävi ihan eilen sellainen, että yhtä niin kuin vanhaa tuttavaa rupesin miettimään, että mitähän siellä nykyään kuuluu, ja lähdin googlaamaan sitä, ja ensimmäisenä löysi hänen niin kuin lataamansa videot tonne, ja mä näin ihan näistä videoita, mitä hän on tehnyt muutaman vuoden sisällä, että sitä kautta löysin sitten hänen yhteystietonsakin. Just, joo, tosi, tosi hyvä esimerkki. Mulla itse asiassa ei ole kauaa tällä viikolla, eikö siis tänä syksynä oli semmoinen, että en vieläkään itse tiedä, mistä se tuli se assosiaatio, että mä ajattelin yhtä armeija-aikaista kaveria, eli minulla on siitä muutama vuosi, kun siellä kävi, että en ole sen jälkeen tavannut ja oltiin silloin ihan hyviä kavereita, niin löysin hänet myöskin YouTubesta sitten lopulta, tai löysin nimen perusteella, että voisiko olla tämä sama, ja sitten joku viittasi YouTubeen ja löysin sieltä video, missä hän esiintyi, ja sain varmistuksesta, sama kaveri se oli, ja otin sitten yhteyttä. Kyllä. Olisiko jotakin muuta ajatusta herännyt noista luvuista? Ei taida mitään tulla. Myöhemminkin voi sitten lisätä, mutta edelleen mä kannustan, että sieltä nyt vaan ihan reippaasti tuonne chattiin heittäkää tai sitten mikkiä päälle. No, mun tähän oikeastaan nyt sitten videoon yleensä, niin ja sitten kohta mennään tuonne opetusvideon puolelle, niin tuutte huomaamaan, että mä pureskelen samaa asiaa niin kuin muutamasta eristä näkökulmasta, että ne toistuu siellä. Mutta just ekana mennään tähän, että niin kuin videon voima, että miksi sitä kannattaisi käyttää yleensä koulutuksessa, miksi se on niin kuin voimakas väline. Niin eka on toi, että se on niin kuin monikanavainen. Ja tarkoittaa siis monikanavaisuus sitä, että siinä samalla nähdään ja siinä samalla kuullaan jotakin toimintaa. Ja mä oon tykännyt niin kuin hieromisen opettamista käyttää esimerkkinä, että jos sitä ajattelisi, että sitä opettelee paperilta, että miten hierotaan, että siellä joku kuva näkyy, missä miten ne kädet on siellä selässä. Niin on se aika eri, jos videolla nähdään ja sopivasti rajataan ja oikeasta kuvakulmasta katsotaan. Ja opettaja selittää siinä samalla, että miksi mä nyt tästä painelen, mitä tästä seuraa. Tarvittaessa siinä on vielä tekstiäkin päällä. Eli palvellaan myöskin niin kuin hyvin siinä niin kuin erilaisia oppijoita. Eli jollekin se voi olla niin kuin helpompi hahmottaa sen äänen perusteella, joku oppii, kun se näkee. Yleensä siis me kaikki opitaan kyllä kaikkia niitä kanavia pitkin ja siksi niitä kannattaa niin kuin kaikkia hyödyntää. Toinen on sitten tuossa tuo toisto. Ja opiskelija voi katsoa sen videon niin monesti kuin haluaa. Se voi katsoa sitä nopeutettuna, se voi katsoa sitä hidastettuna, se voi pysäyttää sen. Ja heräskö tästä nyt jollakin semmoinen esimerkki? Mä luulen, että kaikki, jotta joskus jotakin asiaa itsekin opetellut videon kautta, niin tulisi kaikki siltä mieleen joku esimerkki, milloin olette katsonut YouTubesta vaikka tai mistä tahansa jotakin videota ja olette tätä pause-ominaisuutta hyödyntänyt siinä omassa tekemisessä. Siellä kun mietitte, niin voin kertoa, että itselle tämä on tapahtunut aika monesti ja yksi semmoinen esimerkki tuolta parin vuoden takaa kesältä, niin moottorisahan kanssa en ole mikään varsinainen semmoinen käsillä tekijä,
mutta nyt sitä tässä lähivuosina opetellut ja huomasin, että terä on löysällä, että mitenhän tätä nyt kiristettäisiin, niin YouTube, sieltä löytyi ihan konkreettiset ohjeet just sille samalle mallille, mikä siinä sahassa oli, ja homma oli äkkiä hoidettu ja sitten vaan lisää kaatamaan ja pilkkomaan puita. Tuliko Sailalle joku? No kyllä, mä ajattelin ihan kuvalla moikata kaikki. Mahtavaa. Kiva nähdä. Siis tuli heti mieleen, mä käytän tosi paljon itse arjessa, kun harrastan crossfittiä, niin nimenomaan sitä, että mä voin jotain tempausta katsoa uudestaan ja uudestaan. Ja tuot tosi tärkeitä asioita esiin. Meillä hankkeessa siis tuetaan kehitysvammaisia henkilöitä digitaitoja harjoittelussa. Ja ei tarvitse olla edes erityisen tuen tarvetta ihmisellä, kun tällainen monikanavaisuus palvelee ja toistaminen palvelee. Se on meidän yksi kognitiivinen taito, että me tietenkin tuetaan muistia, niin saadaan sitä toistoa ja voidaan itse valita se tahti opiskeluun. Tosi hienoja juttuja, Mika. Joo, kiitos. Ja jännittävää, kyllä olen itseni kanssa samaa mieltä, että nämä on tärkeitä asioita. No, sitten on pari muuta pointtia vielä tähän. Niin toi ajasta ja paikasta riippumattomuus ja sitten tehosteet. Ja toki nyt mä tätä itse kattelin uudestaan, niin mietin, että kyllähän ajasta ja paikasta riippumaton on myöskin esimerkiksi kirja. Ja sen voi ottaa minne tahansa mukaan ja siitä ei lopu virta. Mutta video on taas niin kuin vähän ehkä monipuolisempi väline, sillä voi näyttää sellaisia asioita, niin kuin tuossa äsken jo totesin, mitä ei kirjassa ehkä niin hyvin pysty näyttämään. Niin kyllä tässä nykymaailmassa, varsinkin jos kaupunkiympäristössä elää tämmöisellä niin kuin 4G-alueella, niin aika sujuvasti pystyy niitä videoita katselemaan, missä haluaa, milloin haluaa. Ja on myöskin, nyt kun mennään tässä opiskelussa tämmöiseen monimuotoisuuteen, varsinkin täällä niin kuin ammattikorkeakoulussa toisella asteella toimii myöskin, mutta se, että opiskelijat saattaa olla töissä, ne saattaa olla yövuorossa, kun ne opiskelee, niin kaikki tämmöiset niin kuin auttaa sitä heidän opiskelua. Ei tarvitse olla tietyssä paikassa tiettyä aikaa. Mutta sama myöskin sitten siellä vaikka toisella asteella, että tämmöistä itsenäistä opiskelua, tämmöistä flippausideaa vaikka, että haluaa ennakkoa, että opiskelijat ottaa hommaa haltuun ja sitten kun kohdataan, niin käsitellään sitä tällä nopeasti tiivistetään. Sitten nuo tehosteet, niin ne menee vähän niin kuin sinne tekniikan puolelle, mutta niin kuin tuommoinen hidastaminen, nopeuttaminen, että jos meillä on vaikka rakennustyömaa, niissähän nykyään vuosia on jo tehty semmoisia videoita, että pannaan jonnekin tolpan nokkaan semmoinen video, ottaa kuvia vaikka kerran päivässä ja siitä syntyy sitten semmoinen video. Sitäkin pitää nopeuttaa aika paljon, niin nähdään nopeasti, että miten vaikka joku iso rakennus syntyy. Tai sitten jos meillä on joku ihan ultranopea tapahtuma, mitä pitää pystyä hidastamaan, että me nähdään, mitä siinä tapahtuu. Mä en tiedä, mikä sen crossfitissä sulla, mikä sen oli se termi, mitä tehdään, mutta joku tuommoinen liikuntaan liittyvä liike, niin se, että missä vaiheessa mikäkin raaja menee mihinkin suuntaan, niin se voi olla hyvä katsoa hidastettuna sitä, ja sen vasta silloin näkee. Sama homma, itse harrastan tennistä, käyn semmoisessa ryhmävalmennuksessa, niin siellä jo kerran vuodessa videoidaan sitä omaa peliä. Sitten sitä katsotaan vaikka syöttöä hidastettuna, että miten se käsi siellä liikkuu, miten ne jalat liikkuu ja niin edelleen, niin se on ihan tolkuttoman tehokasta, kun näkee itsensä siinä. Chatti oli laitettu, kasvihuonetta on kasattu ja neulomaa opeteltu. Tuo kyllä voisi olla semmoinen, mitä itsekin voisi joskus kokeilla. Ja ruohonleikkuri, eli paljon näitä teknisiä asioita kyllä siellä nimenomaan löytyy. Tuohon nyt tuli linkki sama videona. Ei tässä vaiheessa sitä nyt katsota, mutta niin kuin sanoin, niin matskun saatte, niin montaan saman asian nämä 4 asiaa sitten tehnyt videona. Niin jos palaatte näihin materiaaleihin jälkeenpäin, niin mä voisin antaa tämmöisen tehtävän teille, että mietitte itseksenne tai testaatte jollekin muulle, että kumpi toimi teille paremmin. Lukea nämä, ja nyt tässä tilanteessa kuulla, kun minä avasin nämä asiat, vai sitten se video, missä mä samat asiat käyn silleen puhumalla kameraan läpi. Eikä siinä vähän tukitekstiä taitaa olla, mutta ei muuta. No niin. Sitten vaihe 2. Mennään sinne opetusvideon puolelle.
Ja niin kuin olette huomannut, niin mä tykkään teitä osallistaa. Nyt on vähän jännittävä hetki. Niin nyt mä haluaisin teiltä kuulla, ja nimenomaan tuonne mentiin, että minkälaisia tapoja olette nähnyt, miten eri tavoin olet käyttänyt tai nähnyt videota käytettävän opetuksessa. Eli miten videota on käytetty opetuksessa? Oletko ollut osallisena, seurannut vierestä, oletko vetänyt itse? Niin menti.com, voitte nyt kaivaa vaikka sen puhelimen, sellainen taitaa melkein kaikilta löytyä nykyään. Menti.com, tuossa on tuo koodi, tai sitten jos tykkää noita QR-koodia käyttää, niin tuosta näkee. Ja Aki pistikin hienosti nyt tuonne chattiin nuo samat tiedot, niin minä voin tässä sitten hypätä sinne Mentin puolelle. Ja katsoa, että rupeeko tänne nyt niinku ihmisiä tulemaan. Jes, sinne tuli yksi. Työvaiheiden kuvaus, ruutukaappausvideo, tehtäväratkaisuvideo, luento, asian selittäminen, joo, innostaminen, orientaatio. Ne voi olla yhdessä, mutta noihin voisi olla erillisetkin sanat. Jos nyt tuntuu, että tuonne mentiin ei syystä tai toista pääse, nyt siellä teitä viisi on, niin voi toki tuonne chattiinkin heittää. Mutta tuossa me nähdään tämmöinen kiva kooste siitä, mitä kaikkea sinne tulee. Luento on nyt siellä se, mikä on tullut kaksi kertaa. Ja nyt en ihan katsoa, siellä voi olla myöskin semmoisia samoja asioita, jotka on pikkasen eri tavalla ilmaistu. Flippaus. Mallitekeminen. Kyllä. Kolmettoista teitä tuolla on jo. Ihan mahtavaa. Työvaiheet, 3D-mallinnus. Siinä oli jo niin kuin konkreettinen aihe. Eli mikä tahansa. Oikeastaan se ei tarvitse. Otetaan tuo 3D-mallinnus, niin sehän voidaan korvata melkein millä tahansa sanalla, millä tahansa alalla. Niin on niitä työvaiheita. Meillä on prosesseja, jotka täytyy ottaa haltuun. Niin niitä voisi jaksottaa videolle niin kuin vaihe kerrallaan. Asiantuntijan näkökulma, diaesitys. Innostajana alkuinfona toiminniston ihan samaan kuin sen, kun ne vaihtelee paikkaan, niin ei pysy, mutta se oli se orientaatiojuttu, niin tavallaan sitä ihan samaa motivointi ehkä olisi siinä se sana, että miten saadaan ihmisiä mukaan. Tuolla Aki heitti chattiin, että luento voisi olla myöskin podcast, eli se, että meillä olisi pelkkä podcast, että voisi olla videokin siihen päälle. Podcast-sana on vähän hankala, siitä on monta tulkintaa nykyään, mutta jos ajatellaan, että se olisi pelkkä audio. Totta, mä oon ottanut itselleni itse semmoisen haasteen, ehkä ensi keväänä sen hoidon, että mä tuon oman opekoulutusryhmän kanssa, niin kokeilisin vetää jonkun sanotaan tunnin kahden setin silleen, että mä ohjeistaisin he, että lähtekää kävelylle metsään ja nappikuulokkeet. Ja me opiskeltaisiin sillä tavalla, että ollaan vaan äänessä. Mä voisin heittää ihmisiä kuitenkin pienryhmiin breakoutteihin keskustelemaan. En ole sellaista vielä tehnyt, mutta haaveena olisi kokeilla sellainen pelkkä niin kuin audiolla toimiminen, että mitä siinä saisi aikaiseksi. Ihan mahtavaa. Haluaako joku tuolta nyt, no esittely ja luento nousee niin kuin esille, ne on niin kuin samat sanat nyt useamman kerran. Haluaako joku tuolta sen oman ideansa, semmoisen, minkä on kokenut, että se on ollut tosi tehokas, niin lyhyesti avata meille ihan ääneen siitä. Joku konkreettinen esimerkki. Sanna täällä taas, jos ei muuta avaa, mutta musta on ollut itse kiva saada joskus, kun on opiskellut avoimessa yliopistossa jotain kursseja, ja sitten sen jälkeen itse asiassa ottanut käyttöön meilläkin, että annetaan myös palautetta videona, joskus pelkkänä äänitiedostonakin, että se on mukavaa vaihtelua sille, että verkossa saadaan aina vain kirjallista palautetta enimmäkseen. Kyllä, erittäin hyvä esimerkki. Ja tähän palataankin tuossa nyt seuraavissa kalvoissa. Ennakkotehtävänä, tehtävän palautuksena, innostaja alkuinfo, työturvallisuus, se voi olla niin kuin aiheena, mainos, videon katsominen, kyllä. Tässä nyt jos katsotaan,
nopealla vilkaisulla, niin jos tehdään semmoinen jako, että kuinka moni näistä on opettajan itsensä tekemiä videoita, niin taitaa olla kaikki, paitsi tuolla on tuo mainosvideon katsominen. Äkkiseltään ei keksi muita. Eli se, että hyödynnetäänkin olemassa olevaa materiaalia. Ei tehäkään sitä itse. Älyttömän hyvä. Kuka ton kirjoitti tonne? Uskaltaako tunnustaa? Minä kirjoitin sen joo. Kun me ollaan tutkittu tosiaan tota vaikuttamisen keinoja, niin mainos, miten se pyrkii vaikuttamaan, niin sieltä. Joo. Joo. Eli sä oot tehnyt jonkun tehtävän annon. Sä oot niin kun sanonut, että mitä pitää tarkkailla siinä videossa, ja sitten antanut linkin. Joo. Linkin tällä tavalla. Joo. Ja miten se kyllä. Vaikka jokaiseen vaikuttikin eri tavalla, että se huomioidaan sitten just siinä, että jokainen ihminen tulkitsee sitä eri tavalla, vaikka saman videon kaikki katsoivat, niin semmoista havainnointia tehtiin, että mihin kukaakin kiinnitti huomiota. Joo. Kyllä, toi olisi niin kuin esimerkki, toihan kävisi alalle kuin alalle, mutta voisin niin kuin opettajan koulutuksessa käyttää tälle niin kuin geneerisessä koulutuksessa, että niin kuin joskus on kavereiden kanssa puhunut, että vaikka elokuva ja tietty kohtaus, niin kuinka meillä saattaa samasta kohtauksesta jäädä ihan eri asioita mieleen eri ihmisille. Että joku muistaa sen mahtavan musiikin, joku muistaa ne mahtavat puitteet, joku muistaa sen hienon kameraajo, joku muistaa, mitä ne puhuu siinä. Että sieltä jää eri asioita mieleen. Ja koskee oppimista siinä mielessä, että miten sitten rakentaa sitä omaa opetusprosessia. Että pitää ymmärtää se, että aina tulee erilaisia tulkintoja, kun ollaan itse tarkoitettu. Mutta kiitos tuosta koosteesta. Siellä nyt meni tavallaan, tuli semmoisia asioita hyvin pitkälti, mitä tässä nyt tulee mulla sitten erilaisiin niin kuin luokituksiin puristettuna. Ja tässä on nyt ensimmäinen niistä. Nyt kun puhutaan opetusalasta, mä en ole ihan varma nyt, oletteko te kaikki niin kuin opetusalalla, ketkä olette tässä kuulolla. Ja jos ei ole, niin ei se haittaa, mutta oletuksena nyt oli, että suuri osa on, niin mä puhun niin kuin oppimisprosessista tämmöisellä opettajien pedagogisella kielellä. Et oppimisprosessi me voidaan mieltää nyt niin kuin ihan pieneksi tehtäväksi, että se on vaikka semmoinen parin tunnin juttu, mitä tehdään siellä luokkahuoneessa, työsalissa, missä vaan. Tai sitten se voi toki olla vaikka 5 pisteen opintojakso, joka voi olla monta kuukautta kestävä. Tai sitten vaikka kokonainen syksy tai lukuvuosi. Niin siitä näkökulmasta voitte nyt tätä katsoa, niin ideoita nyt, että miten sitä videota voisi hyödyntää siinä eri vaiheessa sitä oppimisprosessia. Ja tuossa on 2 ekaa opintojakson kautta työtilan, eli nyt puhutaan tämmöistä verkko-oppimista, niin kuin monella teillä siellä olikin ajatuksena, toiveena, että mihin saisi nyt jotakin lisäajatuksia. Niin hyvin tyypillinen, niin kuin sanoin siinä alussa, niin mä itse opetan nyt puhtaasti verkossa. Vähän liiankin puhtaasti välillä tuntuu siltä, mutta se, että kun on semmoisia koulutuksia, ne on pitkiä prosesseja, mulla on omat opiskelijat, ne on niin kuin 2-3 vuotta sama porukka, mutta sitten on paljon niitä lyhyempiä prosesseja, vaikka niitä 5 pisteen jaksoja, niin mä oon muutaman kuukauden vaan että ihmisten kanssa tekemisissä, niin mä tosi paljon tuon siellä niin kuin itseäni esille, nyt tämä kuulosti pahalta itsensä korostamiselta, mutta siis, että mä olen siellä näkyvissä. Ja miksi? Esimerkiksi tämmöinen opettajan esittelyvideo, ja mä monesti yhdistän tämän, että opintojakson kautta työtilan esittely, niin mä esittelen siinä itseni. Että aina kun mä teen semmoisen opintojakson, missä opiskelijoita en ole tavannut ennen, niin mä aloitan sen näin, hei moi, mä oon Mika ja bla bla bla, ja nyt meillä on tämmöinen opintojakso tässä tulossa, katsotaan vähän Moodlen sisältö ja mikä logiikka siellä on, ja mitä tässä on tavoitteena ja mihin mulla on menossa, ja minkälaiset hommat hoitamalla tämä homma on sitten niin kuin taputeltu. Ja se, mihin tässä niin kuin pyritään, varsinkin verkko-opinnoissa, niin tämmöinen termi, teillä voi olla muitakin termejä mielessä samalle ilmiölle, mutta niin kuin sellainen niin kuin opettajan illuusio, että se olisi oikeasti, ja oikeasti se onkin siellä, mutta että ollaan sillä omalla naamalla, sillä videolla, tavalla tai toisella esillä siellä niillä ihmisille. Että nyt oppii vähän näkemään, että minkälainen tyyppi siellä on, miten se puhuu, minkälaisia maneereja sillä on. Niin siitä tulee tutumpi. Ja ihan varmasti se on sen oppimisen kannalta hyödyksi.
versus se, että meillä on verkkokurssi, mihin ne kirjautuu ja siellä on tehtävät ja ne palauttaa niitä. Ja sitten sieltä tulee jossakin vaiheessa, niin kuin tässä mainittiin jo, niin ehkä se kirjallinen palaute, pahimmassa tapauksessa pelkkä numero ja that's it, suoritusrekisteri. Ei minkäänlaista kontaktia siihen, kuka siellä on vetämässä. Niin se tahtoo jäädä vähän niin kuin irralliseksi. Ja mä oon tätä tehnyt jo pitkään ja tämä lempi esimerkki, että mulla on pari kertaa käynyt silleen, että no meillä Jyväskylässä siis opekoulutuksessa, niin meillä käy paljon tuosta Tikkakosken varuskunnasta puolustusvoimien henkilökuntaa meidän koulutuksessa. Tulevat hakemaan itselleen niin kuin lisää juttuja omaan työhönsä. Ja mä oon useamman kerran käynyt tuolla varuskunnassa katsomassa sitä heidän opetustaan, niin kuin opetusharjoittelua. Ja mulla on kahdesti vai kolmesti käynyt silleen, että sen harjoittelun jälkeen sitten mennään sinne sotkuun eli ravintolaan sitten syömään. Ja siellä voitte mielessäni kuvitella vaikka, että olisi käynytkään, mutta kaikki on niihin vihreisiin kamoihin pukeutuneena ja vähän niin kuin kaikki näyttää samalta. Niin sieltä yhtäkkiä sitten tupsahtaa ihminen, tulee puhumaan mulle kuin vanhalle tutulle. Ja mä oon ihan pihalla, että kuka toi ihminen on, en ole koskaan nähnytkään. Ja sitten mä katson, kun niillä on onneksi tuossa rintapielessä sellainen nimilappu, niin sitten mä, että aa kyllä, toi, sanotaan nyt vaikka Virtanen, mulla oli siellä valinnaisopintojaksolla toissa syksynä Virtanen. Ja sitten se käy ilmi siinä puheen aikana, että sieltä opintojaksolta minulle, minä olen tullut hänelle tutuksi. Eli siellä on ollut niitä minun videoita siellä täällä, on ollut semmoisia klinikoita, missä hän on ehkä nähnyt mut, mutta mä en ole nähnyt häntä koskaan. Eli semmoinen niin kuin aika hämmentävä kokemus oli alkuun. Niitä on tullut sitten ihan ravintolassakin Jyväskylässä, kun on ollut lounaalla, niin sieltä huikataan joku, että hei, sä oot se videotyyppi. Mä, että joo, ja itsellä ei ole ketään, ei mitään hajua, että kukahan tämä ihminen oli. Mutta pointtina siis siitä voimasta, kuinka paljon se auttaa siinä oppimisessa, niin kuin sitoutumisessa, motivoitumisessa. Tulipas pitkä pätkä tästä. Heräskö tästä jotakin ajatusta? Onko joku teistä käyttänyt samalla tavalla ja onko se toiminut vai eikö se ole toiminut? Joo, siellä Aki omien sanojensa mukaan spämmää chatin ja siellä on tosi hyviä juttuja. Joo, opettajan läsnäolo on ihmisuus ja on oikeastaan se, mistä tässä mä nyt puhun. Joo, mä menisin siihen vaan, tai voin kommentoida väliin, niin saat Mikakin vähän ääntä leputtaa, mutta just toi tavallaan, just mitä nostit esiin, että on tärkeää, että siellä niinku ihmiset näkyy siellä tilassa jollain tavalla. Ja meillä on esimerkiksi se tilanne meidän nettilukiolaisten kanssa, että meillä on paljon opiskelijoita, joilla nimenomaan, joilla voi olla taustalla tällaista niinku sosiaalisten tilanteiden pelkoa, niin sitten me ei voida heitä tavallaan niinku painostaa ja vaatia määränsä enempää siihen niinku itse näkyvillä olemiseen. Mutta kyllä se opettajan läsnäolo ja näkyminen vaikuttaa kyllä siihen tilanteeseen, ja se luo tavallaan sen, mä vinkkasin tuosta, sekin oli Jyväskylästä, JY:n tutkijat puhuivat just nimenomaan tästä, he olivat siis omaa tutkimusta tehnyt siitä, että miten opettajan näkyminen verkko-oppimisympäristöissä ja kursseilla vaikuttaa sit siihen koettuun turvallisuuteen ja siihen tavallaan niin vuorovaikutusilmapiirin rakentamiseen ja muuhun. Tosi tärkeä nosto mun mielestä. Ja havainnut kyllä itse sen samalla, että siinä syntyy sellainen tuttuuden illuusio. Tai ei, ehkä se tuttuus ei ole illuusio, mutta se läsnäolo tavallaan on. No joo, niin. Päästään ainakin lähemmäs sitä, mitä siellä luokkatilassa joka tapauksessa automaattisesti syntyy, jonkunnäköinen vuorovaikutussuhde. Ja nyt se on ehkä sitten yksipuolinen opiskelijan näkökulmasta, tai minun näkökulmasta katsottuna, mutta se, häntähän se siinä auttaa. Okei. No, jatketaan. Eli jos meillä on nyt oppimisprosessi, olipa se nyt laajempi, lyhyempi, niin alussa oli noin, mitä käytän hyvin paljon, mutta sitten opintojakson aikana ohjausvideo, sittenhän siellä voisi olla, ja nyt ei, tätä ei tarvitse mieltää siihen, että tämä olisi koko ajan verkossa. Tämä voisi olla myöskin siellä luokkahuoneessa, se voi olla niiden yhdistelmä. Mutta voitaisiin näyttää joku elokuva kautta dokumentti. No, puhuttiin sitä mainoselokuvista, että katsotaan niitä, tehdään sieltä jotakin tulkintoja. Sitten voi olla näitä tämmöisiä opastusohjevideoita, opetellaan jotakin ihan konkreettista taitoa. Sillä videolla näytetään, miten se homma etenee. Yhteispalautevideo. Tätä käytän itse yhdellä opintojaksolla aika paljon, koska siellä mä oon sen oman resurssin laskenut niin, että mä sitten lopussa
lopussa tein semmoisen videona, semmoisen palautevideon, arviointivideon, mihin menee paljon sitä aikaa, niin sitten se palaute, mitä mä annan sen opintojakson aikana, niin on semmoista yhteispalautetta. Eli mä kommentoin tehtäviä, mitä on tehty nyt vaikka edeltävän 2 viikon aikana. Otan sieltä nostoja, semmoisia esimerkkejä, että menkää katsomaan. Tämä oli tosi hyvä näkökulma tuotu esille ja niin edelleen. No sitten tehtävänantovideo, johon taitaan tuossa palata vähän eri kulmasta erikseen, mutta idea on se, että verkossa, kun me laitetaan, tai sanotaan näin päin selitän tämän tilanteen, että kun me siellä luokkahuoneessa opettajana ollaan ja me annetaan opiskelijalle joku tehtävä, niin se on yleensä heijastettu nyt sinne seinälle teidän taakse. Te olette kirjoittanut sen, miettinyt ensin, että mitä kaikkea sinne pitää olla. Ja sitten te näytätte sen niille opiskelijoille ja te puhutte sen auki. Opiskelija voi kysyä, että en ymmärrä tuota kohtaa, ja sitten opettaja selittää. Opettaja ehkä itsekin huomaa, että siinä on joku homma epäselvästi ilmastu, niin hän täydentää sitä. Mutta sitten kun me mennään verkkoon, me pannaan sinne Moodleen tai vastaavaan se sama tehtävänanto, niin siitä jää puuttumaan kokonaan se opettajan avaus siitä, että mitä mikäkin kohta tarkoittaa. Ja siitä jää toki myöskin puuttumaan sitten se interaktio, että se opiskelija voisi kysyä, että mitä tuo tarkoittaa. Mutta se edellinen kohta, eli opettajan avaaminen, niin senhän voisi videona, tämmöisenä niin kuin screencasting, kuvaruutukaappausvideona, missä hän samalla tavalla kuin siellä luokassa, niin hän avaa sen tehtävän, lihavoi sen tekstin, minkä hän on tiivistänyt tehtäväannon muotoon. Ja sitten viimeisenä tuossa oppimisen osaamisen osoittaminen. Esimerkki, meillä on leipuriopiskelijoita, pitää leipoa joku torttu, niin panna ne pareina työskentelemään kotona ja heille on reseptit ja ohjeet annettu ja heidän pitää saada se torttu aikaiseksi, niin toinen voi kuvata ja toinen tehdä ja voi jo vuorotella ja osoittaa sitä kautta se, että homma on hanskassa. Tai sitten ihan oikea näyttö, miksi se ei voisi olla videona. Tuossa ensimmäisenä oli tuo ohjausvideo, sen hyppäsin aika nopeasti yli, mutta se on itse asiassa semmoinen niin kuin oma suosikki. Eli nyt menee vähän verkko-opettamisen puolelle, mutta ehkä se ei tässä haittaa. Mutta mulla on semmoinen periaate, että opintojaksi, mitä mä vedän näitä 5 pisteen juttuja, niin ne on aina rytmitettyjä, ne on siis moduloituja. Siellä on niin kuin moduli 1, moduli 2, moduli 3 ja niin edelleen. Niissä on aikataulut, ne avautuu tietyssä rytmissä parin viikon välein yleensä. Tämä on taas haettu kokemuksen kautta, että mikä on kaikista toimivin rytmi niille opiskelijoille. Ja sitten aina kun uusi moduli avautuu, niin mä laitan tuollaisen ohjausviesti. Eli moi, no niin, nyt on tässä ja se päivä ja kakkosmoduli on avautunut ja siellä on tämmöistä ja tämmöistä tulossa. Se voi olla tekstinä. Mä vähän varjoin sitä. Se voi olla teksti, mutta sitten välillä mä pistän video. Ja miksi mä näitä teen? Niin se, että mä haluan sen opiskelijan muistamaan, että tämmöinenkin oppimisprosessi on menossa. Eli annan semmoisia ärsykkeitä viikon välein, että hei, täällä on se, mikä on videokurssi, tai täällä on se, mikä on verkko-oppimistehtävät opintojakso menossa. Ja siitä on tullut tosi hyvää palautetta, että se pysyy niin kuin mielessä, ja se ei unohdu, ei käy sitä klassista, että sitten lopussa lähdetään ahertamaan ne kaikki tehtävät kauhealla vauhilla, ja silloin se laatu ja varsinkaan oppiminen ei ole ehkä se kaikista paras. Ja nyt noista ohjausvideoista, mä tuossa luin tuota Merjan kommenttia chatista tuossa välissä, siihen palaan kohta, mutta sitten tuosta ohjausvideosta vielä, niin semmoinen oivallus, mikä mulle tuli muutamia vuosia sitten sattuman kautta, ja se video on myöskin tuolla linkeissä sitten, mitä pääsitte katsomaan, niin oli semmoinen tilanne, että tai itse asiassa ei ollut ohjausvideo, mutta soveltan ohjausvideosta sitä ideaa myöhemmin, se oli tämmöinen kurssin aloitusvideo, niin kuin esittely. Video, niin olin mökillä etätöissä. Ja sitten, että nyt pitää tehdä tuo video, että nyt avautuu huomenna tuo opintojakso, pitää saada video liikkeelle, niin asettauduin siihen sängyn nurkkaan. Yritin katsoa, että vähän valo näkyy naamalla ja ihan pimeydessä ja niin edelleen. Olin jo painamassa rekkiä, että nyt rupean tekemään videota. Olin tietysti miettinyt, mitä aion sanoa. Niin sillä hetkellä koira hyppäsi siihen sänkyyn, että hei, nyt pitäisi päästä pihalle. Ja tämä sattuma sai mulla tämmöisen
idean aikaiseksi, että no, että miksi mä en voisi tätä videota mennä tekemään tänne pihalle. Ja mä lähdin pihalle, se oli talvi, niin käppäilee sinne, se on saaressa se mökki, niin sinne järvelle ja siihen omalle pihalle. Ja mulla oli mielessä se, mitä mä aion tehdä, niin muutamia pätkiä kännykkää tuossa pitelin silmien eessä ja käppäilin siellä pihalla. Ja sitten rakensin silleen vähän sattuman kautta siihen semmoisen tarinan. Siihen tarinallisuuteen palataan tänään vielä vähän. Niin siitä tuli ihan tavallaan semmoinen uusi näkemys siihen, että miten videoita voi tehdä, tämmöisiä ohjausvideoita. Että se ei tarvi, sun ei tarvi olla tämmöisessä tilassa, niin kuin mä nyt olen, tämmöinen joku verkko-opetustila, webinaario, missä puhutaan kameralle jäykästi ja näytetään kalvoja tai näytetään Moodlea tai vastaavaa, vaan ihan hyvin välillä ne asiat on semmoisia, että ne voi vain jutella ja sä voit mennä johonkin miljööseen. Ja mä oon tehnyt tätä sen jälkeen niin kuin joka ikisellä opintojaksolla ainakin yksi semmoinen video lähtee, missä mä oon käppäilemässä koirien kanssa metässä. Ja mä juttelen siellä ne asiat. Ja niistä tulee tosi tosi hyvä palaute. Että semmoinen rentous, inhimillisyys ja mielenkiintoista katsoa. Sitten siellä voi aina tapahtua jotakin yllättävää, kuten esimerkiksi orava, jonka perään koirat lähtee ja mulla kamerat menee kohti kattoa eli taivasta. Ja niitäkin mä sitten tarkoituksella sinne jätän. Nyt tää lähti taas ihan räpylästä. Joo, siellä nyt oli Merja kysyi tätä, että elokuvan katsominen yhteiskatseluna, musiikki, niin se ei ole ihan yksiselitteinen asia. Että se elokuvien näyttäminen, siihen mä nyt en ehkä lähde sanomaan mitään, miten se tällä hetkellä on, mutta noin YouTube-videot. Mä luulen, että aika moni teistä on YouTube-videota näyttänyt omassa opetuksessa, niin sekin on kyseenalaista. Niin kuin Aki tuossa toteaa, niin siinä on tavallaan se ristiriita siitä, että onko opetustilanne julkinen vai ei. Siihen löytyy perustelut molemmilta puolilta ja tai molempiin kantoihin, kyllä tai ei. Se johtuu siitä, tästä tässä pitkän tarina, että meidän niin kuin lainsäädäntö on tehty silloin vuonna keppi ja kivi, eli vuonna ennen internettiä. Ja interneti on muuttanut maailmaa niin valtavalla vauhdilla, että se lainsäädäntö ei oikein pysy perässä. Ja siitä on seurannut vähän tämmöinen dilemma. Mutta jos haluaa YouTubesta videoita, niin siinä on oikeastaan pari vaihtoehtoa. No ykkönen on se, että jos olet tehnyt se itse, niin sitten varmasti saat näyttää. Kysyt itseltä, saatko luvan. Todennäköisesti saat. Toinen on sitten, että jos siellä on jonkun tekemä video, sä haluat näyttää, niin kysy siltä, kuka sen on tehnyt. Onko tämä niin kuin fine? Ja kolmas sitten, että CC-lisenssi, mikä on taas oma juttunsa, enkä lähde tässä enempää avaamaan, mutta Creative Commons-lisenssi, joka on tavallaan tehty tähän lainsäädännön puutteeseen siihen väliin, että se tekijä itse voi ohittaa tavallaan sen tekijäoikeuslain, että minä itse myönnän oikeuden katsoa. Niin YouTubesta löytyy, sieltä voi suorattaa videoita sillä CC-lisenssillä. Ja silloin ne videot, mitä siihen listaukseen tulee, niin silloin se tekijä on antanut luvan näyttää niitä. Ja sitten jos haluaa olla pommin varma tavallaan toista näkökulmasta, niin jos se video on hyvä, että koette, että siitä olisi apua oppimiseen, niin annatte sitten vaikka olisi tämmöinen webinaariverkkosessio, niin antakaa se linkki, pankaa se tuonne chattiin, ja jos jokainen katsoo sen omalla laitteellaan yksityisesti, niin silloin ollaan varmasti niin kuin turvallisilla vesillä. Silloin se on niin kuin yksityiskäyttöä. Mutta tähän aiheeseen nyt ei ehkä tässä yhteydessä lähdetä enempää, mulla on tuossa vielä niin monta juttua tulossa. Palataan tähän prosessiin, niin lopussa sitten tuommoiset palautearviointivideot. Ja sitten myöskin opiskelijan itsearviointi, reflektointivideot. Ja palaute, tuossa mainitsinkin, mä teen sen semmoisen videopalautteen. Mulla on itse asiassa projekti nyt kesken tänään, kun tästä pääsen, niin rupean jatkamaan. Sitä, niin mulla on semmoinen opintojakso, missä on aika paljon tehtäviä. Siinä on, onko siinä 15-16 tehtävää, pienempää tehtävää. Ja mä poimin niistä sitten kolme semmoista tavallaan tehtävää, mihin tiivistyy paljon sitä osaamista, mitä on tehty aikaisemmissa tehtävissä. Niin kolme dokumenttia, mitkä mä etukäteen merkkailen tuolla jossakin akrobaatissa tai vastaavassa. Eli ne asiat, mistä mä aion jotakin sanoa. Ja sitten mä käyn ne kolme dokumenttia sinne videolla läpi ja suullisesti avaan, että mitä mieltä mä mistäkin oon. Ja
semmoista niin kuin jatkokehittämistä, feed forward-ajatusta, ei feedback, vaan feed forward, että miten tästä eteenpäin, miten tämä vielä saisi paremmaksi. Ja se on myös todettu niin kuin aika tehokkaaksi tavaksi. Ja sen verran kerron siitä vielä, mikä on itselle semmoinen hyvä viesti, että nyt tämä on niin kuin toimiva juttu, että jos niitä on parikymmentä yleensä sillä opintojaksolla kerralla, ja mä lopussa teen sen videon niille, mä arvioin siinä, ja mä pistän pisteet niille, ja mä lähetän sähköpostin viestin, joka menee suurin piirtein näin, että palvelisi tässä linkkinä, ja pisteet on tuolla järjestelmässä, että ei muuta kuin hyvää jatkoa. Eli nyt opiskelijan näkökulmasta, niin tämä oppimisprosessihan on loppunut. Sä oot saanut ne pisteet. Niitä monet on niinku hakemassa valitettavasti pelkästään, niin sen jälkeen karkeasti kolmannes niistä 20, niin aina lähestyy vielä mua uudelleen sähköpostilla. Eli ne on tarttunut johonkin mun palautteeseen ja jatkaa ajatusta siitä vielä eteenpäin. Tai sitten ne saattaa vaan todeta, että hei, olipa virkistävä tapa saada palautetta. Ja joskus on katsonut sitä analytiikkaakin sieltä, niin kaikki kyllä katsoo sen oman videonsa aika monet vielä moneen kertaan. Eli taas jos ajattelette omasta näkökulmasta, niin kyllähän se tuntuu hyvältä, jos joku puhuu sun työstä. 15 minuuttia keskimääräisen video, että joku on käyttänyt aikaa siihen sun tekemiseen ja puhuu sitä sun omasta ajatuksesta, prosessista. Hirveästi tuli asiaa. Heräskö tässä nyt jotakin kommentoitavaa? Tuolla nyt... chatissa tuli tästä tekijäoikeusasiasta aika paljon, Aki pisti hyvää tietoa, mutta nyt tästä jos ajatellaan näitä opetusvideota tälleen niin oppimisprosessin osana, niin tuliko vaikka uutta ideaa? No hei Mika, Saila täältä huikkaa vielä, että ihan siis jotenkin toi yksilöllinen palaute, mitä annat videolla, niin koen, että se on kyllä ihan äärettömän tärkeä juttu, että liputan kovasti sen puolesta. Vahva kannatus. Joo, ja kyllähän se on ihan niin kuin tutkimustenkin perusteella, että miten se oppiminen on tehokkaimmillaan. Että se opiskelija-oppilas itse saa asettaa, määritellä niitä omia tavoitteita, jokaisella on tavallaan se oma polku, opiskelijakeskeisyys, oppijalähtöisyys, mitä termit käyttääkään, ja sitten joku on pureutunut nimenomaan siihen yksittäiseen prosessiin ja auttaa siinä vielä niin kuin hiomaan sitä eteenpäin. Kiitos Saila tästä kommentista. Mä voisin tuohon täydentää vielä se, että Mika nosti tosi tärkeä asian sen lisäksi, että siinä on se henkilökohtainen palaute, niin sitten se feed forward, että se tavallaan niin kuin sitouttaa siihen tulevaan, niin mä uskon, että sekin on tosi merkityksellistä sille opiskelijalle. Ja itse olen joskus miettinyt sitä, että jos on isot joukot, opiskelijajoukot, niin tämmöisten niin kuin vähän aikaa vievien palautteiden rakentamisen voisi tehdä niin, ettei kaikille ryhmille tarvitse koko ajan kaikesta antaa sitä videopalautetta, vaan jaksottaa sitä sitten vaikka lukukauden tai lukuvuoden ajalle, että tässä kohtaa annan tälle ryhmälle ja tuossa tuolle, että tavallaan että se voi tuntua joskus, kun siihen lähtee sitä ekaa kertaa tekemään, niin aika ylitse pääsemättömän isolta urakalta, niin aikatauluttaa sen sitten vaan niin kuin pidemmälle ajalle. Kyllä. Mulla kävi viime keväänä semmoinen fiba, että tämä opintojakso on semmoinen kuin monipuoliset verkko-oppimistehtävät, ja sitä pantiin tuonne niin kuin avoimenkin tarjontaan, ja siitä tuli niin kuin tupla toteutus, ja sitten se oli vielä 25 per opintojakso, niin mulla oli 50 niitä palautetta annettavana putkeen. Niin mitä opin viime keväästä, niin tälle vuodelle niitä kolme kertaa verran saman opintojakson, niin nyt mä oon rytmittänyt sillä tavalla. Mä tein semmoisen ison taulukon, missä kaikki nämä mun prosessit menee ja miten niihin liittyy ne arvion missäkin kohtaa. Että ei tule sitä sumaa, vaan ne tasaisesti jakautuu mulla niin kuin ympäri vuotta. Minulla on niin kuin onnekseni mahdollisuus vaikuttaa siihen omaan vuoteen aika paljon, tai siis täysin, että mä itse ne aikataulut teen niille. Laatuasioista. No mennäänpä eteenpäin, niin mä luulen, että tuohon Merjan kysymykseen huikkaa sitä uudelleen, sitten, jos ei tule, niin katsotaan, mitä täällä nyt oli. Niin kuin sanoin aikaisemmin, niin tässä kalutaan samaa ilmiötä vähän eri näkökulmasta. Ja nyt mä oikeastaan tuossa jo teinkin esimerkissä, mitä tuli sinne mentiin. Tuli tätä valmista materiaalia, siellä oli se mainosvideo, sitten opettajan tuottamaa oli suurin osa. Nyt en muista, oliko siellä sitten tätä opiskelijan tuottamaa, mutta tavallaan tämmöinen
kolmijako siihen, että miten, kenen tuottamia videoita meillä voisi niin opetuksessa olla. Tämä on se perinteisin tapa. Minullekin on jo peruskoulussa 80-luvulla näytetty videoita. Ja siinähän on se idea, että valmis video, niin me kytketään siihen tehtävä. Eli jotakin, mihin meidän pitää haluta, että opiskelijat kiinnittää huomiota suhteessa niihin meidän opintojakson tavoitteisiin. Niin silloinhan sitten syntyy opetusmateriaali. Simple as that. Ja sitten kaikki muutkin, mitä nyt löytyy pilvin pimein siihen omalle alalle, kaikille alalle alkaa löytyä videoita, niin myöskin tämä on niitä avartava ajatus, että kaikkea ei tarvitse tehdä itse, vaan kartoita hyvät videot. Pidä tietenkin huolta, että niitä on mahdollista käyttää. Ja toki yksityisenä käyttönä sitten voivat käyttää. Ja kytken, teen niihin tehtävä, niin siinä sulla on valmista materiaalia. Niin kuin yllättävän paljon. Ja sitten jos vielä on semmoinen ala, että pystyy englanninkielistä materiaalia käyttämään semmoista opiskelijat, niin sittenhän se on ihan rajaton se tarjonta. Sitten tuossa on toi opettaja, pari esimerkkiä. Voisi olla dokumenttikamera, joku laskentaharjoitus siinä. Opettaja näyttää, miten se tekee jonkun kaava. Tai sitten niin kuin äsken kirjallisen tuotoksen arvioimista screencastin avulla. Kuvasin sitä jo aika laajasti tuossa. Mutta sitten ehkä herkullisin niin kuin oppimisen kannalta on se, että jos se opiskelija joutuu itse tekemään videota, ihan vaikka lyhyen tai sitten jonkun laajemman, niin kyllä siinä, kun hän sitä miettii sitä videota, niin se oppiminen syventyy ihan varmasti. Et tämmöisenä heittona, että jos ne opiskelijat joskus tekisi, niillä on kaikilla nyt taskussa ne kamerat liittyen siihen laatuun, niin niillä kyllä saa, kun ottaa tiettyjä asioita huomioon, niin aivan varmasti niin kuin riittävän hyvää materiaalia. Ja sen muuten voisin sanoa tuohon laatuun, että nyt tuli mieleen, niin tämä opintojakso toinen, mistä nyt on puhunut videopedagogisena työkaluna, niin siinä on nimenomaan semmoinen matalan kynnyksen näkökulma koko ajan, että mitä jokainen opettaja voisi tehdä itse opetusvideoita puhelimella ja läppärillä. Eli ilmaiset editointisoftat ja puhelimessahan meillä on hyvä kamera. Että miten niillä saa jo aikaiseksi hyvää, kun vaan suunnittelee sen hyvin. Nyt mä tästä vähän ehkä nopeutan, niin tässä on nyt siitä isosta ja kolmijaosta nyt sitten eritelty sellainen elokuvat, dokumentit, eli tämä valmiina oleva materiaali, elokuvat, dokkarit ja sitten noin vaikka ne YouTube-ohjevideot, niistä oikeastaan tuossa jo mainitsinkin. Itselle muutama vuosi sitten poika silloin oli, olisiko ollut joku 12-13-vuotias, niin opetteli Rubikin kuutiota tekemään, niin mä innostuin itsekin sitten, niin siihenkin löytyy aika paljon ohjevideoita netistä, niin totesin vaan silloin, että se ei kannata välttämättä ottaa sitä ensimmäistä videota, mikä tulee vastaan, että jotkut on ihan siis surkeita, ne ei niin osaa selittää siinä, jos sitä pedagogiikka on mukana, että mitä ne tekee ja miksi, ja jotkut taas sitten aivan loistavia, että kannattaa vähän aiheesta kuin aiheesta, niin ehkä katsoa muutama eri vaihtoehto. Ja sitten on maininta ihan tämmöisiä opetusvideoihin keskittyviä saitteja olemassa, suomalainen opetus TV muun muassa. Ja sitten toi Khan Academy englanninkielisille videoille, niin tarjontaa kyllä on. Mutta sitten, jos mennään tähän niin opettajan tekemiseen, musta tuntuu, että mun pitää tässä vähän kelata vauhtia kireämmäksi, että päästään suurin piirtein tässä loppuun asti. Mutta näitä asioita, niin kuin mä sanoin, kun tahkotaan samaa ilmiötä monesta näkökulmasta, niin tämmöiset niin opastusohjevideot, esimerkkinä tuossa verinäytteen ottaminen, metsätyökoneen hallintalaitteista opettelu, tai sitten semmoinen screencasti, eli opetellaan jotakin ohjelmistoa, jonkun järjestelmän, jotakin toimintoa ja niin edelleen. Niin tämä olisi niin tavallaan se yksi puoli tästä. Ja toinen sitten tämmöiset ohjaus- ja palautevideot, ja niitä avasin siinä oppimisprosessikuvassa jo oikeastaan aika lailla. Tuosta videopalautteesta vielä noin tuommoinen niin nonverbaali viestintä, sieltä joku totesikin, että välillä on silleen pelkkä audio, että opettaja kertoo, välillä näkyy se naama, niin esimerkki ei ollut minulle, vaan kollega, tästä on jo vuosia aikaa, niin hän ja ammattikorkeakoulussa tapahtui, niin hän oli semmoinen opintojakso, mistä tuli aika paljon, se oli englanninkielinen, aika haastava opintojakso, ja hän sanoi, että hän joutui antaa siitä niin kuin hylsyjä tai täydennettäviä jonkin verran, ja hän teki kirjallisena sen palautteen, niin sieltä tuli aika rajusti ihmiset, niin kuin, rajuja reaktioita, ne
tuli sähköpostilla, ne soitti hänelle, soitti jopa koulutuspäällikölle, että ei tämä voi olla. Ne oli niin vihaisia. Ja sitten hän keksi tämän screencastin palautteen ja rupesi tekemään videota, missä hän sen tismalleen saman palautteen, minkä hän oli kirjoittanut, niin hän puhui. Niin mitä tapahtui? Ei tullut yhtään vastaansanomista enää. Eli ne tavallaan otti sen palautteen paljon paremmin vastaan, kun se oli videolla. Ja miksi se tapahtui, niin se oli varmasti juuri tämä, että he kuulee opettajan äänenpainot. He näkee ehkä näitä eleitä, niin kuin mäkin tässä nyt käsiä vähän heiluttelen. Siitä se on ihminen, joka antaa sitä palautetta, eikä ruveta lukemaan. Niin kuin sitä tekstiä kaikki varmaan tietää, niin voi ruveta lukemaan niin kuin, piruraamattua. Eli ruvetaan vääntää sitä tiettyä suuntaa, vaikka sitä ei olisi niin kuin kirjoittaja niin kuin tarkoittanutkaan. Ja nyt tämä screencastinhan tässä on tullut jo monessa yhteydessä esille. Chatti laulaa siihen malliin, että mä en ihan kerkeä nyt katsoa siellä, mutta ehkä sitten tuossa, kun jää aikaa, niin Aki tiivistää mulle sieltä niitä asioita, mitä on käyty läpi. No mutta sitten toinen sivu näitä opettajan tuottamia. No tämä luentohan on semmoinen klassinen esimerkki. Eli se voi ihan sellaisenaan tallentaa ja sitten siihen voi palata, syventyä uudelleen, kerrata niitä asioita. Ja sitten toki tämmöisen luennon voi myöskin tehdä näin ihan tämmöisessä webinaariossa vastaavassa, että meillä on tämä PowerPoint, niin kuin tästä nyt voisi vaikka ajatella, että tämä on luento. Et suunnitellaan etukäteen se, mitä puhutaan, missä puhutaan ja niin edelleen. Ja no tehtäväantovideo, kuten sanottua, niin samoja ilmiöitä vähän eri näkökulmasta, niin erittäin hyvä sillä verkkokurssilla, että siinä on se video, mutta myöskin se kirjallinen sitten erikseen. Et se, joka haluaa siihen keskittyä, niin pystyy sitten keskittyä. Mutta voi halutessaan sen katsoa se video, missä sama kirjallinen näkyy ja opettaja sen avaa. No sitten näitä opiskelijan tuottamia, ja nyt mä pikkasen tässä edelleen pikakelausta pistän kovemmalle, mutta tässä on niin kuin muoto ja raportti. Miksi ei voisi olla tuommoinen vaikka työssä oppiminen siellä toisella asteella, niin raportti videona, missä joku kuvaisi, mitä se opiskelija siellä tekee, tähän itse kuvaa niitä ympäristöjä, haastattelee ehkä työpaikkaohjaajaa ja niin edelleen. Oppimisprosessin dokumentointi. Oppilaat on saanut sen tehtävän, miten ne on sen tehnyt. Et jos sitä ei tehdäkään, niin sitä oppimisen tuloksesta tai jotakin posteria tai PowerPointia, jos se olisikin video. Haastaa kyllä, siis vaatii enemmän aikaa, että ne opiskelijatkin siihen keskittyy, ja se ei ole aina mahdollista niin opetuksen näkökulmasta. Mutta jos on, niin suosittelen kyllä. Ja tuosta niin näytöistähän tuossa jo viittasi aikaisemminkin, että miksi se osaamisen osoittaminen ei voisi olla videolla. Esimerkiksi puhutaan monimuoto-opetuksesta, niin jos ei tarvitsikaan sen opettajan aina lähteä sinne paikan päälle tai asiantuntijan kattoon, vaan jos se hyvin suunnitellaan se kuvaaminen sille videolle, niin se varmasti näkyy se osaaminen siinäkin. Ja toinen sitten menee tänne opekoulutuksen puolelle, nämä molemmat oikeastaan, tai tämä reflektointi varsinkin. Meillä on se opetusharjoittelu verkkoryhmissä, niin ne opiskelijat videoi sitä omaa opetusharjoittelua monesta eri kohdasta, erilaista toimintaa. Ne on siellä luokan edessä puhumassa. Ne on ohjaamassa siellä työsalissa jotakin pienryhmäkeskustelua tai sitä toimintaa ja niin edelleen. Ja se on varsin raakaa se oman toiminnan näkeminen videolta. En tiedä, kuinka moni teistä siihen on joutunut tai päässyt, mutta siitä kyllä myöskin oppii. Et miten näkee sen oman toimintansa ja näkee ehkä, että se ei olekaan ihan sitä, mitä mä olin ajatellut, että mä olen. Silloin meillä on mahdollisuus sitten parantaa sitä omaa toimintaa. Ja sitten voisi olla ihan opetusvideo, mitä ne opiskelijat tekee. Siinä kun joutuu sen asian jäsentämään ja kääntämään, vääntämään, käsikirjoittamaan videon muotoon, niin kyllä se oppiminen siinä syventyy. No sitten ihan pari tämmöistä nopeata lisänäkökulmaa. 360 video. Mulla oli aikaisemmin siellä se metsityökoneen hallintalaitteisto opetteluesimerkki. Niin en tiedä, jos olisikin 360 video, missä liikutaan koko siinä kopissa. Nähdään kaikki, mitä siellä on.
se ei ole niin rajattu. Tai sitten interaktiivinen video, eli lyhyesti kuvattuna se, että meillä on video ja sitten se aina pysähtyy. Ja se katsoja joutuu vastaamaan vaikka monipuolita kysymykseen, kommentoimaan sitä kohtaa, saa sitä lisätietoa, mitä onkaan. Niin hyvin toimiva. Edpuzzle on semmoinen sovellus, mitä mä oon itse käyttänyt siinä mun valinnaisella. Kaikki tekee sinne yhden semmoisen omasta aiheestaan, oman niin kuin osaamisalueen aiheesta poimien kuin video ja sitten kytkee siihen kuin tehtävän. Ja Edpuzzle tekee sinne niitä kysymyksiä väliin. Ja H5P on toinen sitten semmoinen, millä pystyy tekemään aika monenlaista. Mutta 15 minuuttia tässä näyttäisi olevan aikaa ja mä mielelläni jättäisin siihen loppuun nyt vähän vielä ns. Löysääkin keskustelulle tilaa, niin nyt oltaisiin sitten jo tulossa, ensin oli video, sitten opetusvideo, nyt miten me sitten tehdään siitä toimiva. Ja tuossa on palaute, minkä on saanut siltä opintojaksolta. Tärkein oivallus oli se, että hyvin suunniteltu on puoliksi tehty. Käsikirjoituksen laatiminen ajatuksella auttoi suuresti itse videon teossa. Huomasin tämän sekä screencastia että animaatiota tehdessäni. Lisäksi oli hurjaa huomata, kuinka paljon suunnittelua mahtuu parin minuutin videoon. Ja tämä on se, mitä mä toitutan varmaan kyllästymiseen asti, että käsikirjoitus. Se on se where the magic happens, missä se taika syntyy. Eli se suunnittelu. Olipa se nyt niin kuin lyhyt video, oli se semmoinen mun metsässä kävelyohjausvideo, tai sitten olipa se semmoinen video, mitä se on tarkoitus kestää monta vuotta sen sisällön. Niin molemmat suunnitellaan tietenkin eri mittakaavassa. Eli tästä käsikirjoituksesta, niin otin kuvakaappauksen nyt, miten mä sitä olen nyt pyörittänyt, niin mulla on tämmöinen jaettu Excel opiskelijoille, ja siellä on tämmöinen yksinkertainen jako, että on kuvaruututapahtumat ja selostus. Eli ylemmällä sinisellä isommalla rivillä joka vaiheessa tai vaiheistaminen on tässä se juttu, että pilkotaan se pieniin osiin. Se on helpompi hallita, helpompi kuvata kaikin puolin, helpompi muistaa mitä aikoo sanoa. Niin vaihe kerrallaan kuvataan tuohon tekstinä. Voisi piirtääkin, jos haluatte, kuvassa tapahtuu. Ja sitten siihen allekirjoitetaan, että mitä siinä samalla kerrotaan, miten selostetaan. Tai onko siinä joku sitä sisältöä tukeva teksti. Ja sitten tuossa alapuolella, riippuen nyt siitä, jos tehdään screencast-videota, niin silloinhan me ei tarvita sitten kuvakulmarajausta ja paikkaa miettiä, koska se on se tietokone. Ne on niin kuin valittu sun puolesta, mutta jos lähdetään niin kuin kuvaamaan videokameralla, niin silloin on hyvä myöskin miettiä tuommoisia asioita kuin kuvakulmarajaus, kuvakoot, paikat, niin edelleen, niin etukäteen. Se jouhe voittaa sitten sitä niin kuin itse kuvaamisprosessia, säästää aikaa ihan poskettomasti. Eli tämä on se, mitä mun opintojaksolla opiskelijat tekee tehtävän antoa, että maksimissaan 3-minuuttinen video. Niin tämän mallin mukaan he lähtee sitten sitä rakentelemaan. Tuossa on sitten semmoinen, en rupea valehtelemaan, että tämä olisi ollut todellinen lappu, mä tämän keksin päästäni. Mutta tämmöisiä post-it-lappuja, silloin kun mä lähden sinne mettään kävelemään ja mä teen semmoisen ohjausvideon, missä mä kommentoin niitä tekemisiä, niin ne on tämän tyyppisiä. Mulla on siis muistilappu mukana, että mä muistan, mitä pitää puhua, että mä aloitan sen videon ja sitten mä saatan pitää siinä taukoa, siellä tallenne pyörii. Ja sitten, että hei, tehtävässä 2, niin olipa taas monipuolisia tehtäviä, niin sitten mä puhun siitä, että hei, siellä oli vaikka tämmöisiä ja tämmöisiä, menkää kattoon, opitte sieltä varmasti jotakin. Ja sitten näitä aiheita, mitä pohdin, on ehkä tuossa hankala otsikko, mutta mitä videoita ne on tehnyt, mitä mulle on tullut vastaan nyt tässä vuosien varrella, niin oikeaoppinen käsien peseminen, ihan niin kuin sairaala-olosuhteessa, miten se tehdään. Tai miten klarinetti kasataan, tai miten hevosen loimin korjataan. Niin näitä poimintoja, mihin viittasin aikaisemminkin, että nämä mä sitten mainitsen. Eli vilkaisen lappua, sitten otan kameran taas tuohon nokan eteen ja kävelen siellä metässä ja juttelen nämä asiat. Nostan nämä esimerkit sieltä esille. Ja sitten lopussa voisi olla tälleen, että muistutan deadlineista, että nyt tässä on vielä 2 viikkoa aikaa tehdä sitä videota ja jos tarvitte apua, niin tehkää tällä ja tolla ja niin edelleen. Mitäs ajatuksia käsikirjoittamisesta heräs? Onko kokemuksia suuntaan tai toiseen?
Oletteko tehnyt videoita ilman käsikirjoittamatta vai minkälaisia käsikirjoitusprosesseja oli ja mitä siitä on seurannut? No hei, siis pakko kommentoida Saila Huikkaa täällä, että meillä on aina kuvakässäri, tehdään tosi hyvä, tosi hyviä vinkkejä, taas tuli vähän semmoisia monipuolisia tässä siihenkin, että tuntuu, että kyllä se vaatii aina suunnitelman ja jotenkin se on hirveän paljon jäsentyneempää se työstäminen, ei tarvitse videoida niin monta kertaa, kun se kässäri on valmis, selkeyttää tosi paljon. Joo. Ja Sari tuossa mun kollega kirjoittikin, että kässäristä on sekin hyöty vielä, että kun tekstittää video, niin se on hirveän paljon näppärämpää sit, kun on käsikirjoitus taustalla. Kyllä. Ja sitten nyt mä puhun tässä niinku semmoisesta niinku yhden ihmisen projekteista, matalan kynnyksen jutuista, mutta mullakin nämä opiskelijat monesti sitten ottaa jonkun avuksi kuvaamaan, tai sitten se voi olla lapsi sillä videolla esiintymässä apulaisena tai muuta. Niin sitten kun se tavallaan se tuotantotiimi kasvaa siitä yhdestä, kahteen, kolmeen, viiteen, mitä useampi, niin sitä tärkeämpi se käsikirjoitus on. Niin silloin kaikki, jotka siinä on mukana, olipa nyt roolissa missä tahansa, niin se syntyy se yhteinen ymmärrys siitä, että mitä tässä ollaan tekemässä, ja sitä kautta aikaa säästyy. No, sitten mennään tämmöisiin ihan konkreettisiin. Mä nappasin ihan omalta videolta, niin tämäkin löytyy sitten niistä esimerkkivideoista, että valo on yksi semmoinen asia, mitä kannattaa miettiä, kun lähdetään ihan sama missä olosuhteessa puhumaan. Tämä on nyt tämmöisen niin kuin ruutukauppaus webbikamera-ympäristöön tehty video, niin tuossa on vasemmanpuolinen kuva semmoinen, missä tulee luonnonvalo aika raakana tuolta sivusta, ja sitten ihan samassa kohdassa on napsauttanut pari eri lamppua päälle, niin miten se tasoittuu, miten tulee tämmöinen pehmeämpi sävy ja miten silmätkin sieltä näkyy paremmin. Eli asia, mitä kannattaa aina miettiä. Olipa se nyt tässä niin kuin puhuessa webbikameralla tai sitten tuolla pihalla tai työsalissa, missä tahansa kun puhutaan, niin huolehtia siitä, että se asia, mikä pitää näkyä, niin siihen on valoa. Että se näkyy riittävän hyvin. Se on ihan yhtä tyhjän kanssa sitten, jos on niin pimeässä, että ei näe, mitä tapahtuu. Toinen sitten tämmöinen aika oleellinen seikka on nuo äänet. Eli nyt mennään tässä vähän tämmöiselle niin kuin teknisemmälle puolelle. Testaa, että ne äänet kuuluu. Noihin kaiken maailman vempaimien nykyään saa myöskin erillisiä mikrofoneja sitten, langattomia, langallisia. Headsetti on hyvä, jos tämmöisiä tekee. Mä käytän nyt tuommoista ihan ilmassa roikkuvaa pro-mikkiä tai sitten ihan tuommoiset niin kuin nappikuulokkeet, mitä monella nykyään on langattomat, niin niitäkin jos testaa, niin se voi olla aika hyvä. Niin jos sieltä tulee se ääni, niin voit itse liikkua vaikka tilassa, kauemmas lähemmäs kameraa, mutta jos ne nappien kautta menee ja nappikuulutten kautta se ääni, niin se pysyy koko ajan tasalaatuisena. Ja sitten tuommoista ihan käytännön vinkkiä, että jos ei ole mitään erillistä mikrofonia, niin se tallennustila niin huolehtii, että siellä ei ole mitään ilmastointilaitetta, vaikka joka hurisee just siinä korvan juuressa ja sitten sinne tallenteelle tulee. Se voi olla tosi paljon kovempana kuin sitä itse kuuleekaan. Ja sitten tuommoinenkin vinkki, että pistä lappu ovelle, niin kuin mullekin nyt tuolla on, että varaa, ettei sinne pärähä joku sitten kesken tallennusta ja pitää homma ottaa uusiksi. Ja taas nyt ei niin tekninen seikka, mutta tällä hetkellä, en tiedä näkyykö mun liikehdinnästä, mutta mä seison. Ja mä oon tätä testannut itse, että jos mä istun ja puhun tai seison ja puhun, niin mun ääni on parempi. Seisossa se kulkee paljon kirkkaammin. Tämmönen vinkki, jos siihen haluaa panostaa. Tarinallisuus etenen loogisesti. Onko mahdollista rakentaa sen draaman kaari? Toi video, mistä olen viitannut monta kertaa, mä siellä talvella mökillä seikkailen, mihin rakensin silleen, jotenkin se syntyi vaan semmoinen idea, mitä siinä sitten samalla tehdään, kun puhutaan. Ja tuossa toinen esimerkki, minkä ajattelin, että näytän, jos aikaa jää, mutta sitä nyt ei tässä ole. Mutta jos mahdollista, niin tehdä joku tarina video sisään. Ihan tietenkään pienen lyhyen ohjausvideon sisäistä ei kannata tehdä, mutta jos se on vähänkään laajempi kokonaisuus, jos on aikaa mahdollista, niin jos sinne pystyy rakentamaan tavallaan jonkun tarinan sinne sisään, niin jes. Eikä tässä vielä kaikki. Tämä menee nyt tavallaan sinne videokuvauksen puolelle, mitä siellä pitää ottaa huomioon, mitä kannattaa ottaa huomioon, sommittelua, kuvakulmia, kuvakokoja
jalusta, älyttömän hyvä työkalu vakauttaa sitä kuvaa. Rytmi on sitten enemmän semmoinen sisällöllinen taitolaji, että miten se etenee. Otetaan tavallaan kaikki turha pois, otetaan semmoinen tyhjä käynti pois, sillä pääsee jo pitkälle. Kimbaali taas tuossa semmoisena teknisenä vempaamina, eli semmoinen käteen otettava kuvanvakain, mihin voi kännykän lyö kiinni ja sen kanssa kun käppäilet eteenpäin, niin se kuva on koko ajan semmoista niin kuin ammattimaista, siis smoothia suoraan menemään, että siihen ei tartu vaikka se kävelyn pieni heiluminen ollenkaan. Tai jos käännyt, niin se tekee sen silleen hidastain, eikä äkkikäännöstä. Pikkasen juoksemiseksi menee, mutta nyt päästään tähän viimeiseen vaiheeseen, niin miten me tästä kaikesta nyt tehdään sitten pedagogista? Niin kaiken edellisen lisäksi. No, te ketkä siellä opettajia olette tai vaikka muullakin alalla olette, niin teillähän on itsellä se substanssiosaaminen. Eli tiedä mistä puhut. Kyllä sun pitää olla siinä niin kuin nyt asiantuntija. Jos sä et tiedä kaikkea asioita, niin opiskele, ota selvää. Sitten suunnittele se mitä aiot tehdä. Tiivistä, ota kaikki turha pois. Mikä oikeasti on olennaista. Kestot on nykyään aika lyhyitä, mitä jaksaa kukaan oikeastaan meistä katsoa. Riippuen tietenkin vähän aiheesta. Ja sitten tämä käsikirjoittaminen. Palastele se, tee kohtauksissa. Se helpottaa sekä sitä seuraamista, mutta myöskin sitä tekemistä. Ja mennään loogisesti eteenpäin ja semmoinen opiskelija-oppilaslähtöisyys. Puhutaan niin kuin hänen näkökulmastaan, otetaan huomioon hänen tilanteensa mahdollisuuksien mukaan. Ja sitten semmoinen perusrakenne nyt mikä tahansa opetusvideo. Vähän niin kuin tänään, että mä aloitin, että kuka mä oon ja mitä me tänään ollaan tekemässä, mikä tässä on tavoitteena. Ja lopetetaan sitten, no kuvakohtaus kerrallaan, ja lopetetaan sitten kertaamalla, että mitä tapahtui ja osallistetaan ihmisiä, jos mahdollista, jos voi heittää sinne videon loppuun. Vaikka jonkun tehtävä, että hei, tuosta linkistä meet, niin pääset tuonne lomakkeeseen testaamaan omaa osaamistasi tai kommentoimaan tai mitä sen ikinä voisi ollakaan. Ja sitten viimeinen laini. Ole oma itsesi, anna persoonan näkyä. Omasta kokemuksesta tiedän, että kun videota rupeaa tekemään, niin alkuun sitä rupeaa leikkimään ehkä semmoista 80-luvun uutisten lukijaa ja puhuu liian artikuloiden tylsästi ja monotonisesti, eikä sitä kukaan jaksa kuunnella. Siellä voi olla virheitä, siellä kannattaa olla niitä, sitä elävyyttä. Voi olla ihan ihminen. 11.27. Tämä oli tässä. Täällä on nyt näitä esimerkkejä ja sitten vaan jako. Matskut saatte. Nyt mä heitän tämän esityksen tästä pois ja meille jäi ruhtinaalliset 2 minuuttia. Mitäs nyt olitte mieltä? Tuliko uutta ja jos tuli, niin mitä? Ja Aki tietenkin, oliko nyt jotakin semmoista, ei kauhean isoa nyt, ei kyllä tuolta chatista, niin tässä enää. Siellä käytiin ihan hyvää keskustelua, siellä sivuttiin saavutettavuutta, johon tietty palataan lounaan jälkeen vielä omana sisältönään, mutta vähän puhuttiin noista tekstittämisistä ja muista. Mähän vinkkailtiin videoeditointiohjelmia, vinkattiin kans paria siellä ja sitten just tästä tavallaan, että miten voi itsekin kehittyä sitten videon tekijänä ja välillä niitä virheitä tulee, että jotenkin niin kuin ainakin itse on tunnistanut sen silloin alkuaikoina, kun alkoi etäopettaa, että se itsen katselu ja kuuntelu on turhauttavaa ja tuskastuttavaa välillä, mutta se mitä itse näkee, niin se ei ole useinkaan se, mihin muut ihmiset kiinnittää huomiota. Ja se on toisaalta myös kehittymisen paikka. Mulla on yksi kollega, joka piti tämmöisiä OPS-webinaaria, niin se sanoi, että hän katsoi niitä niin kuin sit läpi ja poimi sieltä sellaisia omia maneereita, joita hän halusi muuttaa, ja sitten hän lähti niin kuin korjaamaan sieltä joitain juttuja pois. Että ei niin, että se persoona häviää, mutta että pystyy myös sit toisaalta kehittyä tekijänä. Joo, kyllä. No miten sitten, Aki oli tässä jo kans alan ammattilaisena kommentoimassa ja moderoimassa, mutta miten osallistujat siitä nyt ehtisi joku vielä jonkun sanasen sanoa. Kiitoksia on tullut jo tuolla chatissa, mutta saa myöskin ottaa sieltä mikkiä auki ja heittää kommenttia. Kuten sanoin alussa, niin ehkä se isoin tavoite tässä on se, että avata niitä lappuja, mitkä meillä kaikilla tahtoo silmillä olla, että sitä ehkä on jumittunut johonkin tai
malli ollut vähän yksipuolinen, niin isoin tavoite tässä ehkä nyt laajentaa sitä perspektiiviä, että mihin kaikkiin eri tarkoituksiin, missä eri oppimisprosessin vaiheessa sitä videota voisi tota käyttää hyödyksi. Hetkessä ei synny hyvää, sen voin sanoa, se vaatii harjoittelua, mutta sitä kynnystä ei myöskään kannata nostaa liian korkealle.